No niin, morjesta taas pitkästä aikaa. Nyt on niin vähän mennyt aikaa taas tuosta viime videosta ja kerennyt vähän kaiken näköistä tapahtumaa ja nyt ollaan lähdetty ton serkkupojan kanssa taas. Tultiin tämmöiseen salaiseen paikkaan johonkin päin Suomeen hakemaan. Ollaan täällä käyty joskus, mitäköhän sitten olisi varmaan 10 vuotta sitten. Täällä pitäisi olla semmonen vanha pikku puutarhatraktori. Siitä pitäisi tehdä semmonen kunnostus-ehostussarja tai semmonen vähän niinku perustin tommosen oman yrityksen, tommonen pienkonehuollon, niin vähän niinku sitä ajatellen, mutta ei siitä sen enempää, niin lähdetään tosta kattoo tonne sisälle, mitä sieltä löytyy. No niin, päästiin tänne, eli tämmönen suuli täällä ja vähän on kyllä lunta tässä edessä. Katsotaan tuolla semmonen isompikin vanha traktori, että sillä varmaan tosta mojautetaan pihaan. Se on just se jälkimmäinen. Täällä on joku kävelemässä. Skimbissä. Ei ainakaan toi. Otas toi kamera. Kyllä siellä liikkuu toi. Käyttäjäperäisiä ongelmia. Siinä on joku tällainen jyrsmittä. Niin otetaan nyt tälleen. Massikkahaluinen tässä. Oi jumala. Meneekö toi aura tohon? Eikö tää on muuten Hussan aura? Leikkuri. No semmonen. Aika karsan näköinen peli. Joo, ei mitään. Me ruvetaan kattelemaan tää täältä pihalle, niin saadaan tänne vähän enemmän valoa, niin palataan asiaan. Ei se ihan ollut no niin. Nyt on se nyt. Saatko no joo. Koittais nostaa sitä samalla kun työntää. And today we are testing this old muscle. Let's see. Kusäijän käy. Hehkutetaan pikkasen. Oi paska. Onks tässä joku? Hehkutetaan pikkasen. Hehkutetaan. Onko
Sä tuon näin tyhjän akun tänne. Oliko tässä joku? Eikö joo, tossa on Joker. Laittaa pikkuhömpsy puhdasta. Kommentteja. Aikia sä kuvaat siinä jotain. Käykö hakee autosta VD 40? Koitetaan antaa vähän hömpsyä, jos se sillä lähtisi. Se on hädä. Vähän kaasua. No perkele. Lähtihän se. No niin. Sitten tänne on saatu Jakobseni kyytiin. Siinä on nyt noin myrkkylaitteet. Ne tullaan siitä ottaa pois. Mä oon tästä Ducatosta tehnyt vähän tämmösen huoltoauton, että on kompuraa ja sähköt saa vedettyä autoon sitten. Ja sitten tulee ihan suht hyvät valotkin täällä. Semmosta. Se on nyt siellä kyydissä ja sitä lähdetään sitten kattelee pikkasen
kuin ehostelemaan ja nämä myrkkylaitteet otetaan pois. Ja sitten muuten tässä oli, siinä on nyt tommoset isot renkaat takana. Niin käydään tuo täällä katsomassa. Mä otin ne tohon esille. Tossa on niinku toiset takarenkaat, pienemmät ja tämmöset rattorin. Mitäs? Mitäs ääntä tuolta takakuuluu? Mitä siellä kuuluu? Kuka helvetti siellä? Jaha, se on näköjään serkkupoka eksynyt tänne. Ei vittu. Mikä tää on? Tää on heinäharava. Niin, mitä ajattelit tehdä? No jos ottais kyytiin ja jättäis johonkin kaupan pihalle. No joo, se on semmonen. Se on siinä. Tosta jo kaivettiin vähän. Oli enää pikkasen kiinni. Se on varmaan ollut tässä, en nyt tiedä yhtään kuinka kauaa, mutta monia kymmeniä vuosia. Sieltä saa perkele piikit alas. Tää puoli saatiin jo irti tuo renkas tuolta jäästä. Ja toinen puoli vielä ja tää isketään tuohon muulin päälle. Ja sitten lähdetään Lidlistä ostamaan hitsikone. Ja odotukset on korkeat. ja Hesburgerin syömään pitun kovan nälkä. Ei mitään, kattellaan taas seuraavalla pätkällä. No niin, nyt alkaisi olemaan homma paketissa, eli tuolta me tultiin äsken. Ajettiin autokärryn kanssa sinne, että saatiin toi serkkupojan märkä päiväuni, eli heinäharava. Saatiin tohon kyytille. Ja avas siitä salli. Täällä on kyydissä nyt Jakobseni on siellä ja sitten on tommoista vesijohtoa. Se menee tuolle serkkupojan isälle. Se on nyt siellä ja tässä kävi naapurikin äsken ihmettelemässä, että meillä oli auto pakitettuna tohon. Tässä on tämmönen, ei ihan kameraan näy, mutta on toinen mäki kuitenkin aika reilu tossa. Ja auto oli tonne pakitettu kärryperäisään. Mahtaako se tulla sieltä? Aika hassu on jos tulee. Ja pari kertaa joutuu ottaa, tai kerran joutuu ottaa taaksepäin ja pienellä sutimisella, niin kyllä Ducata nousee. On kovia pelejä. Ei mitään. Me laitellaan ovet kiinni ja sitten me lähdetään ihmettelemään Lidlistä hitsikoneen ja sitten mennään purkaa lastia. Koitetaan saada toi Jakobsenin kohleri kehräämään. Ei mitään, katsotaan. Tosiaan jäätiin jo siihen, kun tämä silloin
niin sieltä Harjavalla Suullista saatiin kasailtua tänne autoon ja sitten tuli vähän muuttujia matkaan, kun sieltä tää lauantaina tää haettiin ja sunnuntaina sitten tämä Ducato päätti tässä on nyt vähän osviittaa, siellä on napa paikallaan rummussa. Siinä on vähän laakerin palasta. Siellä on vähän laakeria, eli tätä on joku joskus jotain tehnyt ja toi keskimutteri varmaan ollut vähän löysällä ja räjähti toi koko laakeri sitten ja tippui toi renkas tosta rumpuineen, napoineen, päivineen. Siitä uudet laakerit nakutellaan paikalleen, toivottavasti menee helposti. Ja sitten voidaan jossain vaiheessa katsoa jos keretään tänään vielä. Nyt sain hommattua Lidlistä. Nyt on siis jo maanantai, että tätä on kuvattu niinku monena päivänä sitten tätä videoa. Mutta nyt korjataan tämä auto ensin ja sitten me päästään sitten seuraavalla videolla niin tekemään Jakobsenia. Mutta ei mitään, niin katsotaan millaisia pulmia tämän kanssa tulee.